Mäet kylvi männiköiksi, kummut kylvi kuusikoiksi, kankahat kanervikoiksi, notkot nuoriksi vesoiksi. Metsä on ollut meille suomalaisille elämän keskeisessä osassa aina. Jo vuosituhansia sitten ihmiset Suomessa ymmärsivät metsän mittaamattoman arvon, joka näkyy myös kansantarujen ja uskomusten muodossa. Eikä tämä todellakaan ole sattumaa. Onhan Suomen maan pinta-alasta jopa 75% eli 26,3 miljoonaa hehtaaria metsämaata, mikä tekee Suomesta Euroopan metsäisimmän maan. Metsät ovat keskeinen osa luontoa ja taloutta. Ne sitovat noin 960 miljoonaa tonnia hiiltä, tarjoavat elinympäristöjä monille lajeille, tuottavat energiaa ja puuta sekä toimivat virkistyspaikkoina. Suomessa metsiä pyritään käyttämään säädellysti kestävän kehityksen periaattein. Suojeltuja metsiä on noin 2,9 miljoonaa hehtaaria, ja niiden turvaaminen on tärkeää monimuotoisuuden säilyttämiseksi. Metsäteollisuus on talouden tukipilari. Se tarjoaa työpaikkoja, raaka-aineita ja vientituloja. Puusta valmistetaan erittäin monipuolisesti tuotteita rakentamisesta ja energiatuotannosta korkean teknologian biokemikaaleihin ja perinnerakenteisiin. Erityisesti mänty-, kuusi- ja koivupuutavarassa pyörii suuret rahat sekä mahdollisuudet. Puutavarasta valmistetaan muun muassa lautoja ja vanereita sekä muuta rakennuspuutavaraa, sellupohjaisia tuotteita kuten pahvia ja tekstiileitä, Ja onhan pyllykin pyyhittävä. Sen lisäksi, että metsiä tarvitaan hiilinieluiksi, luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseksi, virkistyspaikoiksi, luonnon antimien kasvupaikoiksi ja teollisuuden raaka-aineeksi. Metsä on metsänomistajille tulon lähde ja sukupolvelta toiselle kulkeva perintö. Metsiä on monenlaisia, eikä kaikkia niitä voi suojella. Suojelumetsiä tarvitaan kuitenkin kovasti lisää. Me nuorina voimme kantaa korkemme kekoon osallistumalla esimerkiksi 4H-taimiteko-kampanjan tyylisiin toimiin. 4H-taimiteon ideana on nimittäin, että työllistetään nuoria istuttamaan puiden taimia esimerkiksi joutomaille. Sen lisäksi, että nuori saa viettää aikaa ystäviensä kanssa metsässä puuhastellen ja hyvää tehden, kiittää luonto suuresti uusien hiilinielujen johdosta. Myös on hyvä muistaa, kuinka monella tavalla metsässä olosta voi nauttia. Muun muassa marjanpoiminta sekä sienestys ovat loppukesän ja syksyn herkkua. Metsässä kävely tai ihan vain luonnon rauhassa ajanvietto on myös kelpo puuhaa. Välillä voi myös tutkailla ympäristöään tarkemmin, jolloin saattaa huomata vaikkapa muurahaispesän, kiinnostavan kasvin tai jonkun eläimen. Kun metsään menee, siellä viihtyy varmasti. Metsät ovat siis meille paljon muutakin kuin vain puita ja maisemaa. Ne ovat elinehto, kulttuuriperintö ja tulevaisuuden turva. Suomalainen suhde metsiin on ainutlaatuinen ja syvä, mutta samalla se muistuttaa meitä vastuusta. Meidän tehtävämme on huolehtia, että myös tulevat sukupolvet saavat kokea metsien voiman, hyvinvoinnin ja kauneuden. Metsät antavat meille paljon. Kysymys kuuluukin, mitä me annamme takaisin.